vaihnainen olo. Tuntuu, että hiukset ei ole nyt oikein hyvin. Ja sillä nukuukin voisi lisää. Onneksi sain tossa laivamatkalla vähän sen nukuttuu vielä, tai silleen niin kuin levättyy pientä päiväunta ja harjoittuu hiukset ja vähän kaikenlaista refressaamista. Mut nyt muuten esitti joku tosi kiva paikka, mihin niin kuin mennä vähän silleen chillaamaan. Ehkä mä katson, että se on hiekkatie, niin mä en ollutkaan ajaa, mutta tosiaankin toi asfalttitie. Niin, mulla on nyt vähän silleen mikä fiilis, koska mä oon nyt utomlands, elikkä ulkomailla. Hetkonen. Mä niin kuin nyt täällä näin silleen koitan vähän niin kuin tasoittaa tän fiiliksen, että nyt ollaan niin kuin maissa taas. Ja jees. Söin suklaakuorrutettuja mansikoita tossa matkalla ja suola kässypä. Löysin jonkun uimarannan. Mikä sen kaupungin nimi olikaan, mihin mä tulin? Joku Gästelhalm tai joku tämmöinen. Ja mä löysin uimarannan ja parkkipaikan, missä mä voin ehkä olla. Tuntuu, että haluan puhua, jakaa niinku tän ilon tunteen, mikä nyt tuli. Olisin vaan sanonut, että ajan ruotsalaisilla maaseuduilla. Tai siis luontoalueiden keskellä. Täällä ilmassa on joku tämmönen ihan niinku semmonen harso jotain sellaista herkkyyttä. Nu jag måste sova till. Jag har reset till Stockholm och jag vet inte min svenska är inte perfekt, men jag kan tala mycket bättre. En tiedä, miksi mä en olla I'll run my pocket. What does that even mean? I warn you, I'll run my pocket! No, jos te pelotti jotain, niin parempi olla varuilla. Koira menee tossa vaan. Hei koira! Hoi! Ei hätää. Missä sun koti on? Missä sun koti on? Be safe.
Be safe, puppy. Bye bye. Taitaa olla tuolta koirista se koira. Onko tää kolme punkkia niinku noissa, mikä se on, polven niinku taipeissa tänään? Ja sitten huomasin eka niinku yhden, niin joka oli sillä tuossa nilkassa, yhdessä nilkassa. Ne oli kaikki ihan pieniä, että ne oli helppo silleen vaan nippasta pois. Onneksi. Ja sattumaisin mulla on ollut kerran yksi punkki ja niinku sen varmaan nippasin myös itse pois. Ja sitten mä oon koirilta ottanut, niin kyllähän siihen on silleen oppinut. Oli se vähän inhottavaa sillä niinku jalois jotenkin tolleen monta. Erikoinen juttu, kun mulla oli niitä punkkeja. Kun mulla oli eka joskus aikoinaan se punkki, ehkä vuosi sitten tai kaksi vuotta sitten, niin kuin navan kohdalla, navassa, ja sitten se kipu säteili sillä siitä joku 50 senttiä alemmas, niin mulla on nyt sitä sellaista kipua. Tai sellaista, niin kuin, no, onko se kipua, mutta semmoinen niin kuin jännä vähän niin kuin tunne niin kuin siinä kohdalla. Mä silloin mietin, että aah, mulla on vitsi, mulla on maha ihan jumissa, että vitsi mikä kipu. Sitten mä tajusin, että mulla on punkki siinä. Mut erikoista, että se nytkin sattuisi sinne kohtaan. Eihän mulla jalois niinku sillä tunnu niinku. Ihan täällä on ollut kaatosade. Tulin kaatosateessa, tai no sate, niinku ripsatellen satoa silloin, kun mä tulin tänne. Sain tuulilasin pestyä siinä samalla, mikä oli ihan mahtava juttu. Sitten eilen sato, siis kaatamalla. Aika hieno. Yritän vaan tätä niinku, mentäisikö lähemmäs. En tiedä miksi tää luonto silleen villinty yhtäkkiä. Mut jo eilen oli siis täysi kaatosade. Ja sit, no mä olin, ja ukkonen oli siis. Ukkonen, joka oli ihan siinä kohdalla, missä mä olin ollut yötä. Niin se tuli siihen kohdalle, ihan siihen kohdalle. Sitten mä odottelin sen ja, mitä nää yrittää nyt kertoa, pitäis kun kääntyä takas. Mut aika mahti sitä puu. Tästä kun katsoo toisesta, niinku tuolta juuresta. Tonne, tänne, huhhuh. Se on varmaan 4 metriä tai jotain. Holy. Tää on varmaan joku pyhäpuu. Saarni ehkä. Tää on aika siisti kiipeillä tohon puuhun. Yksi oksa on kasvanut niin kuin yhden oksan tai yhden puun sisällä. Ja täällä nimikirjoitukset. Yks tuossa onkin Pip. Sanokaa, jos näettisi jotain muuta. Ainakin Pip. On mikä etanaki. Täällä on tällaisia jättiläisetanoita. En muista mistä asti niitä on nähnyt, mut tässä esimerkkinä. Aika hieno silleen, että sillä ei ole vaan tossa niinku ancient puun varrella.